Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tiedetään mielenkiintoista aikaa, koska nyt nämä poliittiset puolueet ja poliitikot, tämä on se aika, jolloin ne haluaa niin kuin vähän tunnustella, mistä niitä ääniä saisi ja miten se homma menisi parhaiten. Ongelma on nyt siinä, että näillä vanhoilla poliittisilla puolueilla ja ryhmittymillä ei niillä ole yhtään uusia ajatuksia. Ne on jo ajatuksensa ajat sitten kuluttanut ja niiltä puuttuu ne näkemykset. No nyt sitten ne haravoi erilaisia asioita ja niillä on tämmöisiä henkilöitä, jotka seuraa näitä kanavia. Tämmöinen kanava on seurannut eri poliittisten puolueiden avustajat. Ja sieltä on tullut muutamia puhelinsoittajakin, mutta siis se idea on se, että nämä yrittävät haravoida ajatuksia, jotka olisi semmoisia hyviä vaaliteemoja tai joita voisi siellä vaaleissa sitten käyttää täkynä, että saisi niitä ääniä. No ensinnäkin tosiaan nämä poliittiset puolueet, niin ne voi jotain ideoita esittää, mutta niiltä selvästi semmoinen pitempiaikainen luovuus tuntuu puuttuvan. Ja näkemykset ovat hyvin rajoittuneita tähän, mitä Suomessa on tapahtunut, ja se on semmoinen niin kuin vähän putkinäkö. Vinkkeli näillä poliittisilla puolueilla ja näillä ihmisillä. Että esimerkiksi minä olen ollut kuitenkin Yhdysvalloissa ja vähän muuallakin ja nähnyt vähän erilaisia järjestelmiä ja erilaisia vaihtoehtoja. Ja se on niin kuin koko minun elämäni on ollut semmoista, että mä olen pyrkinyt aina näkemään eri näkökulmista ja etsimään erilaisia vaihtoehtoja, että asiat saadaan selväksi ja hoidettua. No nyt tämmöinen asia tuli, tai tässä tulee vaikka kuinka paljon esille sen takia, että kun ihmisillä ei ole kokemusta eikä näkemystä, miten asiat voisi toisin hoitaa. No Sanna Marin siellä SDP:ssä nyt, että peruskoulun pitäisi uudistaa, siis koska he ovat nyt sotkenut koko homman, niin nyt sitten pitäisi vielä päästä sotkemaan. Heidän uskottavuutensa on minusta ihan nolla, koska heillä oli nyt 4 vuotta suurin piirtein, 3,5 vuotta ollut aikaa panna asiat kuntoon. Ja lopuksi he vielä jätti ison ryväkän selvittämättä, koska riitelivät vaan. Eli nämä heidän kokemat tärkeät uudistukset jäi tekemättä, eikä sitä voi kukaan ketään muuta syyttää kuin heitä itseään. Eli kysymyshän on selvästi, että tuo hallitus on ollut nyt jo ihan toimintakyvytön, jos se jättää kaikki sellaiset asiat, jotka oli siellä tärkeänä listassa, niin tulevaisuuteen. Eikä siinä, kyllä meidän mediakin alkaa jo tähän havahtua. Mutta mennään nyt sitten yksi esimerkki sen takia, että kaikki ehkä on sillä lailla perehtynyt. Mä oon puhunut siitä kotikoulusta, siitä varmaan pitäisi puhua paljonkin sen takia, että se on niille, joille se on tuntematon, niin he eivät ymmärrä sitä systeemiä. Mutta että lyhyesti, kotikoulusysteemi on siis sellainen, että on valmiina siellä netissä kaikki opetusohjelmat, systeemit. Niitä on esimerkiksi Suomessakin, on tiedän joitakin perheitä, niin vaikka ovat tulleet jostakin toisesta Euroopan maasta tai vaikka Yhdysvalloista, niin siellä on valmiit materiaalit. Ne ei ole mitenkään kalliita, se riippuu ihan, se voi olla jopa ilmasta tai sitten siinä on joku maksu. Ja joka tapauksessa, mutta säästyyhän ne kaikki matkakulut ja vaivan näkö, kun lapsilla saattaa mennä puoli tuntiakin mennä kouluun ja toinen puoli tuntia takaisin, niin se on jo tuntikin säästyy ja niin edespäin. Mutta joka tapauksessa siellä on siis valmis materiaali, siellä on oppilaan materiaali ja opettajan materiaali. Eli vanhemman ei tarvitse olla mikään huippuasiantuntija millään niissä kouluaineissa, vaan siellä on ihan valmiit materiaalit, mitä pitää opettaa ja miten. Siis siinä on nähty valtavasti vaivaa. Ja se on helppo tavalla lapsen siinä mennä. Ja siinä vanhemmat voi olla mukana. Siis se ei välttämättä vaadi vanhemmilta mitään kauheata osallistumista. Lähinnä se, että vanhempi valvoo, että se lapsi tekee niitä tehtäviä. Ja sitten vanhempi tekee kysymyksiä ja varmistaa, että lapsi on oppinut ne asiat. Eli se on tehty sillä tavalla,
että siinä kyllä pystyy opettamaan ja seuraamaan, vaikka opettaa matematiikkaa, vaikka ei olisi koskaan itse ollut kovin hyvä matematiikassa, koska siellä on ihan valmiit jutut ja valmiit laskumallit ja tehtävät. Eli käytännössä sen kotikoulun idea on tosiaan, että se on niin kuin itsenäistä opiskelua vanhempien seurassa, tai se voidaan jopa ilman vanhempia. Se ei niin kuin vaadi sitä, että se vanhempi jää sinne koko päiväksi kotiin. Mutta se on tietysti hyvä, koska se lähentää vanhempaa ja lasta, ja siinä voidaan vuorotella, voidaan eri lailla. Kotikoulun hienous on siinä, että sitä kotikoulua voidaan pyörittää vaikka viikonloppuna. Eli lapsi voi olla sitten, se joustaa kaikki ne. Ja sitten se mahdollistaa sen, että jos on lahjakas lapsi, niin hän voi muutamassa vuodessa suorittaa esimerkiksi jonkun peruskoulun vastaavan oppimäärän tai lukion oppimäärän ja niin edespäin. Ja yleensä siis se kotikoulu perustuu siihen, että sitten jossakin koulussa käydään, osallistutaan tentteihin, niin kuin näiden muiden siellä koulussa olevien lasten kanssa. Se voidaan myöskin ne tehtävät antaa etänä ja niitä, että se on hyvin joustava ja monipuolinen tämä mahdollisuus. Siihen sisältyy tukiopetusmahdollisuutta, kaikkea sellaista. Ja sanotaan näin, että kyllä moni vanhempi on valmis siihen jonkun verran uhraamaankin varoja, että lapsi ei tule kiusatuksi ja että lapsi voi edetä omien kykyjen ja tavallaan tarpeittensa mukaan siinä opinnoissa. Se on aika mahtava systeemi. Siis, ja sen jälkeen, kun opinnot, siinä on hyvä motivaatio, kun on tietty aika käytetty, tietyt tehtävät suoritettu, niin voi mennä sitten vaikka kavereiden kanssa polkupyöräilemään, tekemään kaikkea sitä, mitä kavereiden kanssa tehdään. Eli se ei mitenkään muuta sitä sosiaalista systeemiä, ellei sitten tosiaan itse ajaudu semmoiseen, mutta eristäytymiseen. Mutta senhän eristäytymisen voi joutua tekemään siellä koulussa, jos tulee kiusatuksi tai ei ole kavereita sillä lailla. Niin joka tapauksessa on ihan toisenlainen systeemi ja erittäin tehokas ja hyvä. 2 miljoonaa lasta esimerkiksi Yhdysvalloissa, USA:ssa on tälläkin hetkellä kotikoulussa. Ja se on siellä kyllä iso säästökin rahasta, on semmoisia perheitä, joilla voi olla 8 lasta, niin heidän ei tarvitse mennä sitten ei julkiseen kouluun, mutta ei myöskään yksityiskouluun. Eli silloin se, ja eikä tarvitse olla mitään jossain järjestelyjä tehdä sen välillä, että kun jos vanhemmat on työssä tai muuta, vaan kaikki voidaan järjestellä ja homma hoituu. Se on tosi aika mahtava systeemi. Siis Suomessakin se olisi ihan mullistava. Mutta mennään sitten toiseen systeemiin. Kun mä mainitsin, niin moni ei ymmärtänyt tätä, että nyt jos meillä olisi peruskoulu, ja nyt Sanna Marinkin sanoi, että STVn sen uudistaminen. No eihän sitä nyt peruskoulua, sitä on nyt yritetty uudistaa. Liv Anderssoninkin johdalla sitä on uudistettu ja pahemmaksi on mennyt. Siis koko tämä vihervasemmista, no vihreät ei tässä tietysti ole, no on siinä mielessä, ne haluaa sitä vihreitä propagandaa lapset täyteen ja pelotella niitä. Mutta jos ajatellaan, niin koko nämä kaikki yritykset peruskoulussa, niin ei ne todellisuudessa ole mitenkään onnistunut. Siis se ei vastaa todellisuutta. Se peruskoulun tulokset nyt paljastaakin myöskin sen, että ne jutut on heikentyneet ja se on fiasko. Ei sitä fiaskoa voi noin vaan korjata, vaan koko systeemi on korjata. Ei systeemi, joka on mätä, niistä voi vaan pikkusen parannella sieltä täältä. Vaan se on ilman muuta selvää, että meidän pitäisi saada ne erillisluokat, joissa nämä ongelmaoppilaat, ihan tämä koko tämä järjestelmä uudistaa niin, ja mielellään heidän ei ole tarkoitus, että ne on edes samassa koulussa, vaan ihan eri rakennuksessa. Ja semmoiset opettajat, jotka sitten saa erityisen parempaa palkkaa, koska nythän on kysymys haastavasta hommasta. Tarvittaessa, niin kuin Amerikassakin, niin
jos on tämmöisiä, niin sinne voidaan laittaa entisiä armeijan kouluttaja tai nykyisiä armeijan kouluttaja. Joka tapauksessa laittaa sellaisia ihmisiä, jotka ne lapset pystyy, jotka hallitsee niitä lapsia. Ja lapsille tuleekin ihan turvallinen olo ja ne myöskin oppii jotakin, ihan varmasti oppii. Ja ne on ihan erillään näistä ei-häiriä oppilaista, niin silloin tämä homma pysyy jollain lailla hanskassa ja siinä on koko ajan se tavallaan ukaasi, jos joku rupeaa häiriöoppilaaksi, niin hänet siirretään tämmöiselle erikoisluokalle ja järjestetään tämä opetus sillä tavalla. Se rauhoittaa tätä systeemiä. No sitten on tietysti nämä yksityiskoulut, musiikkikoulut, mitä tahansa. Siis yksityiskoulujahan ei vaan, se ongelma on nyt, että meillä on yksityislukioita tai tämmöisiä erityislukioita. Meillä pitäisi olla siis koko peruskoulussa yksityis, koska jos sä siellä 9 vuotta–10 vuotta oot kiusattuna, niin sun elämähän on jo aika lailla pilalla. Vaikea sitä on enää auttaa. Kyllä siellä on ne haavat niin syvät. Eli toisin sanoen nämä yksityiskoulut, mitä mä sanon yksityiskouluksi, se tarkoittaa sitä, että siellä järjestetään joustavasti, vanhemmat on siinä mukana, niin silloin saadaan niin, ja joku tietty teema ja siellä on mahdollisuus edetä, suorittaa ne oppimäärät myöskin hyvin nopeasti, jos on lahjakas oppilas. Että se huomioidaan tällä tavalla. Ja koska siellä vallitsee tämmöinen valinta ja sieltä voidaan yksityiskoulusta erottaa, jos ei noudata sääntöjä, niin se tekee sen, että opettajan on mielekästä siellä olla. Jotenka siinä on helppo saada opettajia. Ja siellä on sitten mukava ilmapiiri. Ja jos se esimerkiksi mennään sisäoppilaitokseen, niin silloin siellä pitää järjestää kokonaan se valvonta. Ja silloin jo esimerkiksi huonoista kasvatusolosuhteista tai huonosta ympäristössä olevat lapset, niin heidät vedetään pois sieltä kaiken huumeiden, alkoholiongelmien ja muiden keskeltä ja viedäänkin tämmöiseen sisäoppilaitokseen, jossa on ihan terveet säännöt ja oppivat pesemään hampaista alkaen asiat ja hoitamaan kaiken kunnolla. Niin kuin esimerkiksi Anna Tapion koulu Suomessa on. Justiinsa siellä tällä tavalla tämä homma menee. No sitten tämän lisäksi siis tarvitaan sitten tosiaan nämä lukiot, mutta ne voi olla siellä jatkoja nämä yksityiset lukiot ja se on oma maailmansa. Ja sitten se tietysti pitäisi siirtyä tuonne yliopistomaailmaan, että sielläkin lähettäisiin siitä, että sinne yliopistoon mennään opiskelemaan ja saamaan tuloksia. Eli sitä pitäisi uudistaa sitä yliopisto-opiskelua niin, että siellä kanssa opiskellaan, eikä vaan käydä juhlimassa. Ja kaikki nämä vaatimuksethan, koska nyt se on politisoitunut se yliopisto, niin se pitäisi palauttaa ihan normaaliin tieteelliseen tutkimukseen, vaihtoehtoinen ja mutta se on vaikea nyt, koska se opettaja- ja professorikunta on nyt jo nämä vihervasemmisto saanut heihin otteen. Mutta jos tämä muu järjestelmä uudistetaan, niin varmaan sinnekin on mahdollisuus tehdä sitten niitä muutoksia. No sitten mennään nyt tähän yhteen yksityiskohtaan, kun joku tätä kysyy ilmeisesti, ei tunne tätä systeemiä. Eli puhuin siitä, että Yhdysvalloissa on paljon tämmöisiä systeemejä, siis monissa kouluissa on tämmöinen, varsinkin näissä yksityiskouluissa, on tällainen systeemi, että ensinnäkin nämä, kun siellä ei valtio maksa kuin näihin julkisiin kouluihin ja tukee niitä, ja on valtava määrä kouluja, jotka ei halua olla julkisen, ei ne halua olla tämän aivopesun jatkeena, mitä tämä demokraattinen puolue harrastaa, koska heillä on kuitenkin se kouluauktoriteetit ja systeemit hallussa. He pyörittävät sitä ainakin omilla alueillaan, suvereenisti. Niin sen takia paljon on siellä sitten yksityiskouluja, joissa noudatetaan näitä normaalia opetussuunnitelmaa, mutta siellä ei ole tätä tämmöistä aivopesua samassa merkityksessä.
niin nyt sitten näissä kouluissa on, kun ne on yksityiskouluja, niin eihän sinne köyhempien lasten, perheiden lapset voisi mennä. Niin näillä koululla on tämmöisiä tukiryhmiä, varakkaita ihmisiä, ja he antaa stipendiä, he maksavat köyhien lasten, vaikka slummialueen lasten, koska he haluavat auttaa niitä pois sieltä slummista, niin niiden koulutuksen, niin että ne saavat elämässä mahdollisuuden. Ja se on tuottanut, olette nähneet, siellä on monia hienoja menestyneitä republikaaneja, jotka on esimerkiksi African American tai Latino tai jotakin muuta, ja ne ovat monesti näiden yksityiskoulujen kasvattaja. Ja ovat saaneet siis elämässä menestymisen mahdollisuudet ja opinnoissaan päässeet hyvin pitkälle. Mutta sitten tämmöinen yksityiskohta, jota ehkä kun Suomessa sitä ei ole, niin mä nyt selvitän, miten se toimii. Eli tämä, että vanhemmat toimii niin sanottuna apuopettajina. Kun minäkin olin Yhdysvalloissa ja mun tyttö oli siellä koulussa, niin nämä varakkaat, kun mä olin opiskelija, niin joku lahjoitti ne varat, että mun tyttö saattoi siellä ilmatteeksi opiskella. Koska se olisi muuten, niin kuin ymmärrätte, yhteiskunnallekin jokainen opiskelija maksaa ja se kaikki maksaa. Ja kun yksityiskoulussa ei valtiolta tule minkäänlaista tukea, niin se täytyy siis jonkun maksaa. Ja siellä on sitten semmoisia ihania ihmisiä, jotka haluavat sitten vähän varakkaampia ihmisiä, niin auttaa näissä asioissa. Ja no niin, nyt siis se apuopettaja-homma on se, että nyt jos teillä on vaikka 100 lasta siellä koulussa, niin siellähän on sitten noin 100 vanhempaa. Amerikassakin on avioeroja näitä paljon, mutta sanotaan, että jossakin keskilännessä ja näillä republikaanialueella on vielä paljon sellaisia, että niitä avioeroja on huomattavasti vähemmän ja siellä on perheet paremmin koossa ja yhdessä. Mutta nyt siis tämä, mistä mä puhuin, apuopettaja, niin siinä käy tietysti sukulaisetkin, eihän sillä ole väliä kuka. Eli toisin sanoen se on järjestelmä, jossa vuodessahan on, sanotaan nyt korkeintaan 200 oppipäivää, kun opiskelupäivää, kun 5 päivää viikossa opiskellaan, niin, ja sitten vuodessa on kuitenkin kesälomaa ja erilaisia tämmöisiä päiviä, jolloin ei olla sitten koulussa, niin ei se varmaan siitä 200 päivästä kauheasti heitä voi olla jossakin vähän enemmän, jossakin vähän vähemmän. Nyt siis me tarvitsemme, jos siellä on joka päivä yksi apuopettaja, niin sehän tarkoittaisi sitä, että se täytyisi olla sitten 200 apuopettajaa. No ensinnäkään niitähän nyt ei joka päivä tarvita. Esimerkiksi silloin, kun lähdetään retkelle, näihin paljon tehdään retkiä, niin silloin tarvitaan aika paljonkin vanhempia. Ja silloin voidaan sovitella, että se retkipäivä, eihän se ole pakko olla viikon, se voi olla viikon loppuna. Siis se on kuitenkin osa koulutyötä. Ja silloin näitä vanhempia lähtee iso joukko heidän vapaapäivänä ne lasten kanssa yhdessä. Se on niin kuin tavallaan perhetilaisuus, mutta se on kuitenkin osa koulua ja koulutyötä. Ja siellä on opettaja mukana. Ja sitten jos ajatellaan tosiaan, niin meilläkin niin se vuosi jaettiin, niin ei sitten, sanotaan näin, niin ei siitä nyt kovin montaa tarvitse tulla yhdelle vanhemmalle. Ja lisäksi, koska vanhemmissa on erilaisia, joku saattaa olla työtön, joku on opiskelija, joku on jotakin, niin siinä pystytään tekemään niin, että siellä on selvästi kuitenkin näitä apuvoimia käytettävissä. Ja se rauhoittaa koko systeemin. Kun ne vanhemmat on siellä itse näkee, voi puuttua kaikenlaiseen näihin kouluväkivaltaan, kiusaamiseen, ja ne tuntevat sen systeemin ja ne ovat sitten opettajan tukena. Ja tarvittaessa todistamassa ja puuttumassa, jos joku menee ihan semmoiseksi, että tarvitaan jopa ihan poliisitutkimusta. Niin tämä järjestelmä, josta siis Suomessa näköjään ei ole siis puhuttu juuri mitään, niin se on erittäin hedelmällinen.
Ja mä muistan sen, että miten suuri riemu se on olla. Siis mähän on ollut aikuislukionkin opettajana ja peruskoulun opettajana jonkin aikaa. Aikuislukion opettajana oli vähän pidemmänkin aikainen, kun siirryin nykyisiin tehtäviini. Niin kun olin sieltä Amerikasta tullut. Niin joka tapauksessa niin se on, se oli jotakin semmoista valtava kokemus, kun siellä oma lapsi ja sitten näkee ne lapsen koulukaverit ja niihin tutustuu ja sitten tutustuu niiden perheen vanhempiin tai johonkin edustajaan. Se muuttaa semmoisen, niin kuin tulee niin kuin iso perhe. Yhtäkkiä muuttuu se tilanne. Ja silloin tosiaan, niin kyllä se on aivan mahtavaa, että siis, ja silloin voi osallistua ja seurata sen opetuksen tasoa. Ja jos on, yleensä vanhemmilla on myöskin kykyä jonkinlaiseen opettamiseen, niin he voivat niitä heikommin eteneviä esimerkiksi. Tai sitten opettaja voi keskittyä heikommin eteneviin ja tämä vanhempi voi toki jotain myöskin opettaa. Joka tapauksessa vanhempi voi kertoa esimerkiksi elämän kokemuksistaan. Siis se koko idea on se, että ei katkaista tätä sukupolvien informaation siirtoa, vaan vanhemmilta siirtyy lapsille sitä pääomaa, kokemusta, ettei tätä joka hommaan päätänsä lyödä seinään. Ja tämä on ihan mahtava ja suuremmoinen järjestelmä, kyllähän se Suomessa, mutta se huonosti istuu tämmöiseen peruskouluun, koska koko tämä meidän vihervasemmiston tai vasemmiston luoma hommahan on siis sellainen, että jonkun muun pitää aina huolehtia meidän asioista. Me itse saa huolehtia, vaan yhteiskunta. Pelataan toisten rahoilla ja pelataan tämmöisellä oudolla asialla, kun että yhteiskunta on vastuussa kaikesta. Kun sen sijaan, että ihmiset olisi itse vastuussa myös. Ja sen takia tämä koko peruskoulun purkaminen, niin se on iso juttu, mutta se olisi varmasti meille kaikille hyvin onnellinen ratkaisu. Se on ihan sama leikkiä nyt sitten sanotaan peruskoulu. Ajatelkaa tosiaan ylä- ja ala-asteetkin yhdistettiin ja kaikkea tämmöistä. Kaikki on osoittautunut aivan hölmöiksi jutuiksi. Ja sitä vaan sitten puolustellaan ideologisilla syillä. Mutta tosiaan, jos me lähdettäisiin siitä, että näitä rupeisi tällä lailla uudistamaan, mitä mä puhun, niin näistä on takuu varmasti esimerkiksi Yhdysvalloista loistavia kokemuksia. Ja juuri tähän se perustuu, että kun Euroopassa suurimmassa osassa ja varsinkin Pohjoismaissa on nämä perusarvot lähes kokonaan, niistä on luovuttu. Eli kukin voi tehdä mitä vaan ja kohta ei ole enää mitään rajaa. Voi huumeita vetää ja välittää ja mitä kaikkea. Siis tämä on niin kuin menossa tämmöistä väkivallan kaiken, siis semmoiseen, niin kuin, ettei enää kontrolli pysy yhteiskunnassa, vaan kaikki kärsimys ikään moninkertaistuu, perheet hajoaa kaikki ihan jatkuvasti. Niin juuri tätä vastaan tämä on Amerikassa se toimii. Sen takia siellä on se ihme, että Amerikassa on paljon hyvin onnellisia, tasapainoisia perheitä ja kouluja, jotka toimii, jossa kaikki meneekin ihan, ei ole sitä koulukiusaamista. Ja tämä on yksi semmoinen keskeinen asia. Luulen, että tuo koulukiusaaminen eri muodoissaan, jopa väkivaltainen, se on niin kauheata, että se kyllä tosiaan tekee, siis meillä on niin kuin synnytetty tämmöinen keskitysleirien, sehän oli Solzhenitsynkin keskitysleirien saaristo, niin meillä on vähän semmoinen keskitysleirijärjestelmä nyt tässä koulussa. Tämä peruskoulu on totaalisesti epäonnistunut niin opettajien kuin oppilaiden ja kaikkien kannalta. Tämä on turha peitellä. Liva Andersson ei kyllä ansaitse tulla mihinkään ministerihommaan, mutta ei jäänyt ainakaan opetusministeriksi. Tämä on hänen sädekkehänsä on paljastunut, ettei häntä kiinnosta.
Ei häntä kiinnosta lasten kärsimys. Hänen on vedottu vaikka kuinka paljon opettajat, oppilaat, vanhemmat. Ja hän ei ole tehnyt mitään näiden asioiden korjaamiseksi. Koska siinä se ideologia estää sen, että voisi nähdä näitä eri vaihtoehtoja. Ja tämä sama ongelma on niin vasemmalla, oikealla, keskustassa, vihreillä, että kaikkiin näihin ideologioihin, ainakin tähän mennessä, myöskin uskonnollisiin ideologioihin, on liittynyt se, että näköalattomuus, vaihtoehdottomuus. Ja mun nähdäkseni juuri siitä tässä onnellisessa elämässä on kysymys, että sinä näet vaihtoehtoja. Jos yksi vaihtoehto ei onnistu ja osoittautuu vääräksi, olet valmis sen korjaamaan ja ottaa toisen vaihtoehdon. Ja se on omassa elämässä. Jos sä teet jonkun huonon valinnan, joka osoittautuu tosiaan huonoksi, niin silloin sä teet uuden valinnan ja korjaat sitä asiaa. Ja tällä tavalla, mutta se ensin sun pitää myöntää se, että tämä valinta oli huono. Näin ei kannata tehdä. Tämä on väärä teko. Mutta nyt tämä meidän systeemi, miksi tämä on nyt mennyt, niin se syy onkin muissa. Jos sä teet valinnan ja se on väärä, niin se on muiden vika. Jotenkin yhteiskunnan tai jonkun muun tai jonkun poliittisen puolueen tai jonkun muun ryhmittymän, joka ei ole samalla lailla ajattele. Mutta todellisuudessahan nämä meidän omat valinnat on meidän omia valintoja, eikä me voida niistä ketään muuta syyttää. Sen takia siis todellinen elämä, onnellinen elämä olisi jatkuvasti uusia valintoja ja vanhoista valinnoista luopumista ja oman elämän korjaamista, niiden virheiden ja puutteiden korjaamista ja sillä tavalla omankin elämän ja muidenkin elämän ikään kuin parantamisesta. Tämmöinen prosessihan se on. Ja nämä nykyiset poliittiset rakenteet, vasemmisto, oikeisto, niin oikeisto on kiinnostunut periaatteessa enemmänkin taloudellisista asioista tänä päivänä, koska meillä on niin kuin tämä aatteellinen puoli aika lailla jo kadonnut, nämä perusarvot, niitä edustaa ja ajatellaan jotkut, mutta se alkaa olla niin, että se on vähemmistö, koska tämä media, ajatelkaa sitä nyt, siis sitähän on tutkittu, jos te päivässä 10 tuntia kuuntelette jonkinlaista yksipuolista propagandaa, niin totta kai te uskotte siihen. Jos teillä tulee tuutin täydeltä, että avioliitot ei kestä ja pettäminenkin on kivaa ja hauskaa ja kaikki on sillä tavalla, niin totta kai teidän aivot rupeaa ajattelemaan, että tämä onkin ihan oikein. Niin minäkin teen. Ei mitäpäs tässä. Siis tässä niin kuin kaikenlaiset erityisjutut tehdään, joka on siis sinänsä hyvä, että huomioidaan tämmöisiä erityisryhmiä, sanotaanko pääsuunnasta poikkeavia. Mutta kun niitä ruvetaan rummuttamaan tunnista toiseen, niin niistä alkaa tullakin yhtäkkiä pääsuunta, koska ihmisen aivot täyttyy niille. Eli nyt oman sukupuolen esimerkiksi kiinnostus, niin alkaahan se nyt herätä, jos koko ajan jauhetaan, että ainut oikea tapa suurin piirtein on olla omasta sukupuoleen kiinnostunut ja näin poispäin. Ja se ajaa siihen, että koska ihmisellä on suojamekanismi, mikä on sopivaa ja mikä ei. Ja jos se sopivuusmekanismi heikennetään, niin sitten yhtäkkiä kaikki on sopivaa. Ja silloin ihminen tekee paljon myöskin sellaista, mikä on sopimatonta, joka ei ole hyväksi. Vaan se tarvitaan rajat. Sitä varten yhteiskunnassa on moraalis-eettiset säännöt ja perusarvot, että on jonkinlaiset rajat. Ja nämä on vakavia kysymyksiä. Ja näiden asioiden äärellä sitä tässä sitten ollaan. Mutta tarvittaessa palataan näihin asioihin. Näissä olisi vaikka kuinka paljon ja pitkään puhumista ja keskustelemista, mutta tällä kertaa tyydytään nyt tähän. Hyvät ystävät, jos te haluatte olla minun kanssa pohtimassa näitä asioita ja miettimässä eri näkökulmista
ja vähän erilaista ajatuskantaa, mitä nyt tämä valtamedia tai joku tarjoaa teille. Niin mä väitän, että kaikki mitä mä sanon on parasta mahdollista tai jotakin, koska tässähän vaan mietiskelen ja perustan niille asioille, mistä tässä nyt voi jollain lailla tietoa saada. Mutta ihmisluonto ja sen ominaisuudet, niin se on kuitenkin aika selkeä asia. Eli ihminen ei ole, niin kuin näissä ideologioissa nähdään, että on olemassa sosialistinen ihana ihminen tai ihana kapitalisti ihminen tai ihana markkinatalous. Ihmisissä on aina hyviä ja huonoja puolia. Mitään ihanne ihmistä ei voi kasvattaa, semmoista täydellistä ei. Se vasta tuleekin kauheaksi, sitten se johtaa todellakin täydelliseen diktatuuriin. Ja sen takia, kun puhutaan esimerkiksi, meillä on auktoriteeteista Suomessa, haetaan auktoriteetteja varsinkin, kun nyt on levottomia aikoja, niin täytyy nyt muistaa esimerkiksi, jos puhutaan vaikkapa ihmisluonteista, niin ei sillä, että mikä on ihmisen asema, on hän pääministeri, presidentti, kenraali, mikä tahansa, on sotamies, tavallinen vaikka siivoja tai mitä tahansa, niin se luonne on luonne. Siis meillä voi olla inhottava sotamies ja inhottava kenraali, tai ihan asiallinen kenraali ja asiallinen sotamies. Siis tässä se sotilasarvo tai asema, pääministeri, presidentti, mikä tahansa, niin ei se takaa mitään. Koska ei nämä järjestelmät, joissa noustaan poliittisesti, niin se yleensä vaatii häikäilemättömyyttä ja peittämistä todelliset motiivit. Ja se on ihan armeijaurassa sama. Ei siellä todellakaan niitä luonteita sillä lailla analysoida. Ja jos esimiehellä on joku tietty luonne, niin kyllähän siis sitten on mielissään samantyyppisestä ihmisestä. Ja ylipäänsä kaikkialla politiikassa, armeijassa, niin hyvin usein pärjäävät ne, jotka osaa parhaiten filmata. Näin ei ole aina. Siellä on todella sitten taas myöskin ihan oikeasti hienoja henkilöitä. Mutta kukaan ei ole niin hieno, etteikö heillä olisi jotakin tämmöisiä heikkouksia. Ja se vanha sanonta kuitenkin aina olemassa, joka pitää, se on todistettu niin monta kertaa, pitää paikkansa. Että valta turmelee ja täydellinen valta turmelee täydellisesti. Se valta, niin kuin Suomessakin annettu näille asiantuntijoille, niin se antaa heille se, ikään kuin hivelee heidän itsetuntoaan. Ja jos vähäkään on sellainen taipumus, että rakastaa sitä omaa asemaansa ja sitä, että voi määrittää tulevaisuutta. Ystävät, se on aivan erikoinen halu niin hengellisissä kuin maallissakin asioissa, niin ihminen, siis silloin kun sä hallitset sen tulevaisuuden, niin sä oot niin kuin semmoinen jumala. Eli sä oot niin kuin sellainen, joka sanelee sen tulevaisuuden, sä näet sen tulevaisuuden. Jos tulevaisuus on ikään kuin sinulla hallussa, se on sun käsissä. Ja tämä on täysin satua. Ettei me kaikki ihmiset ollaan rajallisia ja me ei olla jumalia, ei missään määrin. Ja tilanne on se, että tulevaisuus on aina sellaista arvuttelua. Lähitulevaisuudesta voi sanoa jotakin, mitä kauemmaksi tulevaisuudessa mennään, sen epävarmempaa ne arvioinnit ja niiden paikkansa pitävyys on. Sen takia, kun tulevaisuutta käsitellään, pitää olla tiettyä nöyryyttä. Ja ylimielisyyttä tulevaisuuden suhteen, niin sitä ei saisi kyllä olla, koska silloin ihminen ei näe rehellisesti, eikä hän voi kohdata tulevaisuutta rehellisesti, jos hänellä on tällainen ylimielinen tietämisen ajatus, että hänellä olisi mukaan se kristallipallo. Niin kuin Mika Aaltolakin viittasi tähän mun puheeseen, että ei ole kristallipallo, vaan että muuallakin, mutta käsittääkseni hän näitä videoitakin katsoo. Niin
Ei sitä tosiaan ole. Se oli hienosti kyllä Mika Autolla, että hän myönsi sen. Hän vähän heitti vitsiä, että hän ajatteli tuoda sen kristallipallon mukaan. Mä ymmärrän, Mika Autolan tilanne on tietysti hyvin hankala, koska hän palvelee tiettyä järjestelmää ja on sen osa. Ja hän on saanut tietynlaisen koulutuksen ja hän on niin kuin sitoutunut tietynlaiseen maailmankuvaan ja siihen liittyy tämä epädemokraattisen puolueen, että siihen ei voi olla kriittisesti suhtautuvaan, eikä sen takia Joe Bideninkaan. Ja kun nyt maailma vaan tilanne on se, että tässä on nyt kaksi taistelevaa osapuolta, Kiina ja Yhdysvallat. Kiinassa on hirveä diktaattori Xi, joka ajaa kiivasta vauhtia maailman vallotusta taloudellisesti ja joka tavalla, jopa urheilunkin haluaa mennä. Sitten meillä on ehkä maailman heikoin presidentti Joe Biden ja siellä on se hallinto yrittää pelastaa, mitä on pelastettavissa. Obama on siis sinne tarkoituksella laittanut näitä myöskin näitä omia hallintoihmisiään, mutta Joe Biden on niitäkin erottanut ison määrän. Ja kyllähän se semmoinen mehiläispesä on nyt semmoinen kuhisee, kun se homma nyt vaan ei ole hanskassa. Ja tämä on nyt se suurin uhkatekijä. Ukrainan sota on tavallaan sivunäytelmä. Jos Yhdysvallan presidentti olisi halunnut toimia ja hänellä ei olisi näitä erilaisia kytköksiä ja hän olisi pätevä toimija, niin mitä Ukrainan sota ei olisi koskaan syttynyt. Venäjän kanssa olisi saatu sovittua. Kyllähän Putinkin sen sanoo, että hän olisi tiettyihin järjestelyihin suostunut. Ja kysymys on siitä, että onko tässä nyt mitään järkeä, jos tämä päätyy siihen samaan tilanteeseen, mistä se alkoi, ja 150-200 000, ties kuinka paljon ihmisiä on siinä vaiheessa kuollut ja haavoittunut, ja koko Ukrainan infrasta jo puolet tuhottu ja tilanne vaan pahenee. Ja koko ajan, vaikka kaikkia nämä meidän asiantuntijat, Pekka Toverit ja Mika Autola on pikkusen varovaisempi jo, koska eihän näistä sotilasasioista tiedäkään, niin meillä on koko ajan se vaara, että nyt sitten esimerkiksi Iran toimittaa ihan oikeasti ison määrän ohjuksia, jolloin se voimatasapaino muuttuu ihan täysin. Iranilla on sen verran paljon noita ohjuksia, se pystyy valmistamaan ja Joe Biden pyrkii tekemään salaista kauppaa, öljykauppaakin Iranin kanssa ja joka tapauksessa ei painosta Irania eikä ole varsinaisesti tukenut sitä opposition pyrkimystä syrjäyttää se Iranin johto. Mutta joka tapauksessa niin Venäjällä voi olla tai todennäköisesti on mahdollisuuksia saada lisää. Oleellisesti lisää aseita ja tuo taktiikka, minkä he ovat nyt valinneet, infran tuhoaminen, niin se on kyllä kauhean, se on mahdottoman inhottava taktiikka. Koska kyllähän siis, jos riittävästi on ohjuksia ja kapasiteettia, niin hän Ukrainahan sanoo, että ei heillä ole ohjuksen, tämmöisten varsinaisten ohjusten torjuntaa mitään kalustoa. Ajatelkaa siis. Yhdysvallat ei ole toimittanut tämmöistä kalustoa ollenkaan. Eli kyllähän tämä nyt jotain ihan mahdotonta. Eli periaatteessa, jos Iran toimittaa niitä ohjuksia riittävästi, ja miksei toimittaisi Venäjälle, niin kyllä se tosiaan se, saadaan se Ukrainan koko infra murtumaan. Sähköt häviää ja ajatelkaa. Silloin jo vede kaikki. Kyllähän se mahdottomaksi se elämä voi siellä muodostua. Ja tämä kaikki oli ennustettavissa jo ajat sitten, mutta nämä meidän asiantuntijat niin eivät näe, koska eivät näe vaihtoehtoja. Pekka Toverilta te ette saa ei hakemallakaan erilaisia vaihtoehtoja. Hänellä on niin kuin pakko mieleen, että hänen pitää valita joku yksi vaihtoehto. Se käy tietysti, kun virkauraa suunnittelee, niin se antaa vakuuttavuutta, kun ei tarvitse miettiä useita vaihtoehtoja, vaan osaava valita yhden vaihtoehdon. Mika Aaltolalla on se, että hänet on koulutettu siellä, että hän on kouluuntunut sen
yhden poliittisen suunnan vaihtoehdon tänne markkinoimiseksi, mutta se, ja kun hän on sotilasasioihin, taloudellisiin asioihin varsinaisesti perehtynyt, niin sen takia se on täysin ymmärrettävää, että hänen kommenttinsa on ympäripyöreitä, ja silloin kun hän sanoo jotakin niin sanotusti varmasti, niin menee varmasti pieleen. Ja hän sen itsekin joutuu myöntämään. Mutta nämä hännystelijät, jotka siellä Helsingin Sanomissa, siis näyttää, että ne on niin kuin pääasiassa naistoimittajia. Mä en usko, että miestoimittajat ja miehet on tähän Mika Aaltolaan mitenkään ihastunut. Kyllä se on jotain semmoista, mikä vetoaa sitten naisiin. Mutta nythän ei ole kysymys jostain ulkonäöstä tai esiintymisestä, vaan todellisuudesta. Et sehän on se ratkaiseva, missä suhteessa ollaan todellisuuteen. Ja sen takia meidän pitäisi niin kuin havahtua tähän todellisuuden asioihin. Ja joka tapauksessa, hyvät ystävät, jos tosiaan haluatte minun kanssa pohtia näitä asioita, voitte tilata tämän kanavan, ei tosiaan maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että nämä videot leviäisivät. Ja muistakaa, että kyllä mä teidän kommentit ja kaikki luen, ole mitään mahdollisuutta ruveta vastaamaan. Te ymmärrätte itsekin, että sieltä voi tulla niin valtava määrä kommentteja ja tulee myöskin sähköposteja. Eli mä pyrin vastaamaan näillä videoilla aina sitten ainakin tärkeimpiin kysymyksiin, mitä te olette tuonut esille. Tämmöistä tämä maailma on. Ja kaikkea hyvää teille ja jatketaan näiden mielenkiintoisten kiehtovien asioiden äärellä. Kyllä elämä on aika jännittävää ja mielenkiintoista ja mielenkiintoiseksi juuri tekee se, että sitä on niin vaikea ennustaa. Mutta toinen päivä huhtikuuta toimitaamme niin, että poliitikot ei ikinä voinut ennustaa sitä, että me kaikki puutumme nyt näihin Ylen epäkohtiin esimerkiksi, että me äänestämme sellaisia puolueita, jotka sitoutuu painostamaan sitä, että se Ylen määrärahat pudotetaan ja koko Yle saadaan tämmöiseksi koko kansan veronmaksajien tämmöiseksi radio- ja TV-systeemiksi, uutiskanavaksi ja muun tämmöisen. Niin, että me saisimme semmoisen monipuolisen, me tarvitsemme monipuolista näkemystä, ei jotain pientä suppeata jonkun pienen porukan masinoimaa asiaa. Niin silloin me voimme kasvaa ja nähdä vaihtoehtoja ja löytää myöskin erilaisia hyviä ratkaisuja. Kiitos teille paljon. Hei hei!